Voisko joku jeesaa, voisko suojella? En halua olla yksin kun korjaa kuolema. Ehkä huomenna mä ryhdistäydynkin, vissikin viimeinkin. Mun nyt sit täytyykin antaa iso kättä äijille isolla äällä. Vitut siitä vaikka on nykyäänet täällä. Ootte mun mielessä, ootte mun vieressä. Kuulostaa kliseltä mut halun et se tiedetää. Eikä takasi vanhoja aikoissa. Adrenaliinipommei pessan koskel aikoinaan. Maailman paskuuteen sai hyvä kasteen. Jo paljon ennen kuin olin ees yläasteel. Mut hyvä asteen on tallata tänään täällä. Nykyään koitan olla välittämät vähääkään turhista kahinoista, mut tois se oli ennen kun oltiin valmiita mihin vaan ja mis vaan. Tää menee äijille, tää menee äitille. Santatielle syleskellen tuulatuille päiville. Kaikille jotka tietää mistä puhutaan. Tää menee sulle, tää menee mulle. Tää menee äijille, tää menee äitille. Santatielle syleskellen tuulatuille päiville. Niille jotka tietää mistä puhutaan. Tää menee sulle, tää menee mulle. Koulumatka käytiin Sarin kanssa kaksin. Niin työttömän yksi huoltaja lapsi. Ei siis massi, mut enemmän perseestä olis jos olisin perussuorittaja perheestä. Meillä ei tarvinnut esittää mutsille, joillain on tapana elää kautta todistuksia.